Jos sä haluat menestyä elämässä, niin sun pitää tehdä asioita nopeasti ja säännöllisesti. Eli mitä se meinaa on se esimerkiksi, mä oon nyt tässä Pariisissa kadulla. Kamera on laukussa. Mä en jaksa ottaa nyt kameraa, nyt pitää hoitaa hommat nopeasti. Niin opetus on se, että mä hoidan asiat vähän nopeammin. Mä otan kameran, hoidan homman. Se on mun salaisuus, mitä mä teen asioita, miten mä teen rahaa. Elias, jos mä haluan rikas, mitä mä teen? No, saat kamera esiin ja hoidat homman silleen nopeasti. Koska jos sä et hoida sitä hommaa nopeasti, niin sit sun kilpailijat hoitaa sen. Eli yrittäjänä sun pitää liikkua nopeasti, tehdä asiat nopeasti ja näin. Ja toinen juttu on se, että se ei saa kiinnostaa muiden mielipiteet. Mä kävelen ihan spurkun tää kadulla, jossain verkkareissa ja hupparissa sekä mun vaatteiden kaa.